Ville Protas moi. Tänään mä lähden opettaa teille semmosen jalkapallotempun kuin nimeltä pannuka. Eiköhän mennä. Teille tää ihan alkuun todella hyvä vinkin, mikä auttaa teitä onnistua tän trikissä, tempussa, paljon nopeammin. Aluksi kannattaa joustaa molemmista polvista sen verran, että on tukeva asento. Sitten laitat vahvemman jalan sisäsyrjä osoittaa maata kohti, jotta ulkosyrjä osoittaa melkein täysin ylöspäin. Kiitos kun katsoit videon, muistathan tykätä, kommentoida ja laittaa kanavan tilaukseen, jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita ja muutenkin tykkäät katsoa näitä. Mä oon Ville Pro ja me nähdään seuraavaan kerran. Se on morjens.